Ei muuta kuin kirpeän raikasta huomenta täältä aamuiselta suolta. Mun omassa listassani niin tämmönen syksyinen aamu laajalla suolla. Aurinko nousee, yöllä on ollut pikku pakkane. Ja siellä täällä leijailee usva patsaita, niin se on kyllä yksi hienoimpia hetkiä, mitä täällä meidän luonnossa pystyy kokemaan. Ja niinpä mä tänään sitten laitoinkin vähän ennen 5 kellon soittamaan ja lähdin ajelemaan tänne Torronsuon kansallispuiston suuntaan. Tämä Torronsuohan on Etelä-Suomen isoimpia, ellei isoin tämmöinen luonnontilainen avosuo ja sellaisena tosi arvokas ja hieno luontokohde. Juuri samaan aikaan, kun tässä jutellaan, niin aurinko tuolta selän takaa nousee metsärajan yli. Eli ollaan täsmälleen auringon nousun aikaa liikkeellä. Täällä näyttää tosi hienolta. Täällä on ihan tyyntä tuolla metsän laidoissa. Niin tuossa muutaman metrin korkeudella leijuu tuommoinen todella hieno usva. Ja nythän tietysti, kun aurinko nousee, niin nämä lämpötilat alkaa elämää. Tässä on vaikea ennustaa, mihin suuntaan tämä näkymä tästä menee, mutta tuskin kauhean rumaksi. Mä kiertelen täällä nyt ihan suolla omia polkuja, niin täällä kulkee kyllä pitkosreittikin. Mutta mä tykkään kulkea täällä avaralla suolla ihan villinä ja vapaana. Mutta lähdetään jatkamaan matkaa ja katsotaan, mitä tämä päivä tuo tullessaan. Tervetuloa matkaan mukaan. Beep.
Siinä on ruokapaikka kyllä. Ennen kuin rupean sapuska hommiin, niin tässä metsäsaarekkeessa on itse asiassa hyvä hetki välittää kaikille kiitokset. Mä sain aika paljon tämmöisiä mukavia tsemppausviestejä sen edellisen epäonnisen Salamajärven reissun jälkeen. Niistä kaikista lämpimät kiitokset sinne katselijoiden suuntaan. Kahvit mä ajattelin tässä keitellä ja sen lisäksi mulla on pari esivalmisteltua leipää, jota mä pikkasen kuitenkin tuossa lämmäytän paistinpannulla foliossa. Mulla jäi sattuneesta syystä sieltä Salamajärveltä myös sapuskaa tietysti aika paljon yli. Muun muassa tuommoinen yksi tiili leppäsavu koskenlaskijaa ja sitten tämmöinen kylmäsavukinkku paketti, niin mä vähän niiden ympärille nyt kasasin tämän päivän sapuskan. Nyt oikein tiedä, onko tämä nyt myöhäinen aamiainen vai aikainen lounas, mutta nälkä nyt rupeaa kuitenkin olemaan. Ruisleipää, koskista kinkkua, paistettu kananmuna ja vähän paprikaa. Nämä voi syödä ihan kylmiltäänkin, mutta ajattelin, että ne voisi vähän paremmalta maistua, jos pikkusen lämmittää, niin että se juusto edes vähän ehtii siellä sulaa. Katsotaan nyt, kuinka paljon tuossa malttaa. Ja sitten kahvit keittelen vielä päälle. Sää on kyllä hieno. Jos nyt jotain pitää valittaa, niin sitä, että mä olin jotenkin ajatellut, että täällä suolla vähän laajemminkin leijuisi tuommoista usvaa tai olisi jopa semmoinen aika kattavakin sumu, mutta sitä nyt on lähinnä tuolla vähän reunamilla, mutta ei tässä nyt kyllä huonosta kelistä ole kyse. Ja tosiaan sitä usvan puutetta niin sitten kompensoi tämä kuura, jota täällä maassa on tosi hyvin. Nyt huomaa kyllä, että kun aurinko on jonkun aikaa ollut ylhäällä, niin niihin paikkoihin, mihin se on päässyt paistamaan, niin alkaa jo varvikko olla sulaa, että kyllä se vielä äkkiä lähtee. Vakaammiakin keittoalustoja on kyllä ollut, mutta onneksi nyt ei tarvitse mitään monimutkaista soppaa tuossa keitellä, muuten se olisi aika varmasti tuolla suossa. Yksi leipä kerrallaan, niin katsoo mitä tässä jaksaa. Se kesti. Joo, se on just vähän ruskistunut ja
sulan. Nyt vaan sitten niin ei potkaisen nurin tätä kahvia, niin kohta pääsee jälkiruualle. Pitkää matkaa mä en tässä ole tullutkaan. Tosin toi on kohtalaisen raskasta tarpoa, kun se on vähän jäässä toi pinta. Se antaa vähän niin kuin periksi siinä, että just sä ponnistat, sit se pettää. Sitten täytyy ponnistaa uudestaan kaksi askelta joka askeleella. Se on sama niin kuin jos on tämmönen melkein kantohanki joskus keväällä, niin että se nostaa sua vähän matkaa ja sitten se rysähtää alta pois, niin se on aika raskasta kulkua, kun on tupla-askellus. Mutta kun tässä on mennyt hissukseen, niin ei ole mitään kuormitusta tullut, että aika paljon on tullut pysähdeltyä kuvaamassa noita suon yksityiskohtia. Ja hyvä niin, koska näyttää kyllä aika pitkälti siltä, että kunhan mä tästä syömätauolta selviä, niin mitään semmoisia kuuradetaleja täältä ei enää nyt sitten yhytetäkään kyllä. Ja näyttäisi siltä, että toi usvakin on tuolta metsänlaidasta oikeastaan kokonaan hälvennyt, että tää on nyt tämmönen normaalimpi aurinkoinen syyssää. Tuulta ei ole, tää on niinku todella miellyttävää retkeilykeliä kaiken kaikkiaan. Nyt kun tässä kaasukeittimen kanssa kerran mennään, niin voisinkin oikeastaan esitellä tässä yhden tämmöisen mielestäni erittäin kätevän pienen kilkkeen kaasukeittimen käyttäjälle. Nimittäin mua on ärsyttänyt
Ja ihmettelisin, jos ei jotakulta toistakin, se, että noita tuommoisia vajaita kaasupatruunoita alkaa vähitellen kertyä semmoinen jonkunnäköinen pienimuotoinen museo tuonne hyllyn perukoille. Ja se on aina vähän semmoista arpomista, että mikä määrä sitä kaasua nyt riittää tai ottaako niitä nyt sitten pari vajaata tai muuta, että reissun pituudesta riippuen, niin vähän hankala sitä palapeliä kasailla. Mä tuossa viime keväänä törmäsin tämmöiseen hyvin pieneen kikkareeseen. Jos mä nyt otan tuosta niin kuin tulitikkoaskin vähän vertailukohdaksi, niin siitä ehkä näkee, että se on pienempi kuin tulitikkoaski. Nyt periaatteessa on kaksi vajaata kaasusäiliöä. Tai periaatteessa, siis niitähän todella käytännössä on. Toinen jäähdytetään esimerkiksi pakasteessa tai pakkasilmassa. Toinen on sitten lämpimämpi huoneilmassa tai vaikka auringossa vähän sen kesäaikaa. Ja sen jälkeen niin tänne in-puoleen laitetaan se kylmä, out-puoleen lämmin ja avataan tästä tämä ihan samanlainen sulku kuin mitä kaasukeittimissäkin monissa on. Ja sen jälkeen fysiikan lait hoitaa lopun, eli sieltä lämpimästä virtaa sinne kylmään puoleen niin sitä kaasua. Se toimii kyllä varsin hyvin. Toki siinä on pikkasen kikkailimista sen suhteen, ettei ylitäytä sitä kylmää pulloa. Että ainakin mä itse olen ollut aika varovainen sen suhteen, että välillä vaan stopannut se homma ja ottanut ne kaasupatruunat irti ja sitten punninnut. Mä olin etukäteen jo punninnut täydet 100 gramman, 20, 30, 50 noi kaasupatruunat, niin siihen peilaten, ettei ainakaan vedä yli siitä painosta, mitä se kaasu plus pelti siinä sitten painaa. Jos tulee ylipainetta, niin tosiaan tässä on tämmöinen pieni nappula, jota painamalla voi sitten sitä vapauttaa. Mä oon kokenut tämän tosi hyväksi, koska nyt pystyy sitten tosiaankin niin kuin yhdistelemään niitä vajaita kaasuja ja saa semmoisia täysiä tai täydehköjä kaasupatruunoita ja loput voi sitten asianmukaisesti viedä kierrätykseen.
Aika mukava lenkki täällä. Toronsuolla on tullut tässä tänään pyörittyä varhaisesta aamusta tänne iltapäivään asti. Hieno, ihan täysin aurinkoinen keli. Siinä auringon nousu aikaa näytti, että alkaaksi kerätä pilveä, mutta ei se. Kyllä tämä taivas on niin kuin aivan sininen. Muutamaa pientä pilven lonkaretta lukuun ottamatta. Mahtava keli. Keli kyllä tämmöiselle suoretkelle. Ei voi muuta sanoa. Mä rupeen tästä pikkuhiljaa nyt suuntaamaan. Otas nyt. Taitaa olla vähän niin kuin tuolla päin. Niin sille pitkon reitille ja sitä myöten sitten taas tonne parkkipaikalle ja kotimatkalle. Suuret kiitokset, kun oot viihtynyt. Toivottavasti oot viihtynyt, mutta jos olet katsonut tänne asti, niin ehkäpä olet viihtynyt mukana matkassa. Ja jatkamme taas sitten uusien syysretkien merkeissä jossain muualla. Kiitos seurasta ja Toronsuolta. Morjens!